Reissun 3. päivä valkeni kipakassa pakkasessa. Tänään oli se reissun tärkein päivä, nousu Suomen huipulle, Haltille. Matkaa kertyisi noin 30 kilometriä, eli päivästä tulisi varmasti raskas. Söimme nopeasti vaatimattoman aamupalamme ja pakkasimme reppuihin vain sen, mitä päivän aikana tarvitsisimme. Kuin entisaikojen tutkimusretkeilijät, olimme valmiit päivän koitoksiin ja lähdimme matkaan. Katsotaan palaamassa käydäänkö. Katsotaan vesitilanne tuolla ylhäällä. Jos vettä on vähän, niin sitten käydään laittamassa sitä kuvalla. Reissun 3. päivä. Kyllä todella komeassa kelissä taas valjennut. Joko 10 astetta suurin piirtein on pakkasta ja pikkuinen tuuli. Ei ihan eilettäin keretty, tai tehtiin päätös, että kun toissapäivänä oli aika rankka fyysinen päivä, niin otettiin vähän helpompi päivä sitten eilettäin ja jäätiin tuohon Pitsusjärveä edeltävälle järvelle. Mä pistän nimeen tuohon, kun en muista sitä ulkoa. Siinä otettiin vähän pidempää lepoa. Huilattiin ja syöttiin kunnolla, niin kerättiin voimia tälle päivälle. Tänä päivänä yritetään Haltille. Kelin puolesta ainakin pitäisi päästä. Miehet on hyvin levänneitä ja syöneitä, nukkuneita, niin ei sen puolella. Matkaa tulee tälle päivään noin 30 kilometriä ja melkein 700 metriä nousua tulee, mutta sehän on sitten takaisin tullessa alamäkeä ainakin jonkun verran. Mutta ei se auta. Matka on pitkä, niin se on lähdettävä eteenpäin. No, Perttu, 15 kilometriä huipulle. Miltä? Ei siinä muuta kuin nyt pitellään menemään, vaan kelihan on ihan teille kiittävissä. Kevyet kampeet, tämähän menee hyvin tästä. Kyllä. Näköalaa ja pitäisi ainakin olla tällä kelillä. No, ryhmän kameramies Tomppa, mitenkä se sulla on reissu mennä? Siinähän se, vähän raskastahan tuo on ollut. Ahkiohan se tahtoo painaa. Ei kai siinä, kun pistää töppästä toisen eteen, niin silläpä se loppuu. Niin se on. Pitkiähän nuo on päivämatkat ollut kuitenkin. Niin. Melkoinen huikonen. Kyllä se on. Mikä se on Antilla kuntohuiputuksessa? Ihan vaan.
Haltitunturin Suomen puolen korkein kohta on 1324 metriä merenpinnan yläpuolella ja lähdimme nousemaan kohti huippua. Alkumatkan nousimme hiihtäen, mutta rinteen muututtua jyrkimmäksi jätimme sukset ja jatkoimme jalan reittiä ylöspäin. En ollut ennen nähnyt näitä rinteitä lumen peittämänä, ja vaikka etenkin minulle nousu oli raskas, oli jokainen hetki vaivan arvoinen. Yhdessä saavuimme määränpäähämme ja saimme nautiskella maisemista, jotka yltyvät kauas horisontin taakse. Perttu taisteli vuoristotautia vastaan viskin voimin ja tunturissa yltyvä kylmä tuuli pakotti lähtevän nopeasti takaisin alaspäin. Matka ylös oli hidas, mutta tunturin rinnettä pitkin alas lasku tervatulla puusuksella oli kokemus, jonka varmasti muistin aina. Jaahas, halti on nyt huiputettu ja minullehan tuo oli toinen huiputus ja Tompalle, Pertulle ja Antille niin ensimmäinen, niin onhan se hienoa, että ne on päässyt tämmöisessä projektissa niin siellä Suomen maantieteellisesti korkeimman pisteen nousemaan. Rankka oli kyllä nousu. Todella rankka. Välillä piti heittää sukset jalasta ja kävelevällä mennä loppumetrit. Aivan oli jalat hapoilla. Haltin tuolla pysähyttiin ja piettiin lyhyt nesteytystauko. Siitä lähdettiin jatkamaan sitten kohti tänne Pitsusjärveä. Pitsusjärve lupautui mulle tuonne noin. Siellä meni 2 tuntia mennessä. Nousua on niin paljon ja nyt me tuntiin lasketeltiin sitten tuolta haltilta tai haltin tuvalta niin tähän Pitsukselle. Niin jatketaan suoraan tuonne meidän eri paikalle, niin saadaan huoltokäyntiin. Kyllä tämä on hienoa. Aivan todella hienoa. Onhan tämä siis valehtelematta yksi raskaimpia asioita fyysisesti, mitä on eläessäni koskaan tehnyt. Reki painaa saakelisti. Varusteet on aika painavia. Ja silleen vähän erilaista ja kaikesta mahdollisesta opitaan uutta koko ajan. Reen kuormaamisesta, laskemisesta, teltan pystytyksestä, keittimen käytöstä, vaatteista, varusteista. Mutta se tästä ehkä tekeekin niin hienoa. Tämä aikana on päässyt niin paljon oppimaan. Ja kyllä täällä kelepaa. Ei tuu viimeinen talavireissu käsivartta, niin kyllä tämä ole hyvä. Mutta minäpä yritän hiihtää nuo roikaleet kiinni. Käsi väsyy, ei jaksa pitää enää suorana. Niin.
Tuotapa leirillä sitten lisäksi. Leiriin palattuamme aloitimme nopeasti huoltotoimet. Yksi haki vettä, toinen vahvisti teltan kiinnitykset ja paranteli tuulivalleja, sillä tuuli oli yltynyt varsin voimakkaaksi. Minä aloitin ruoanlaittoa ja syönnin jälkeen painuimmekin makuupusseihimme hyvin nopeasti. 30 kilometrin hiihto otti jokaiselle voimille ja vierestä alkoikin tasainen kuorsaaminen kuulumaan hyvin nopeasti. No niin, hyvää huomenta. Reissun 4. päivä ja yöllä tuuleskeli melko lailla, mutta teltta kesti kyllä tuulen oikein mainiosti. Kuljeteltiin makkuupussit pihalle vähän kuivumaan. Kyllä ne on niin lämpimät, niin tahtoo vähän höyrystä ja hikkoilua niissä, niin tuolla ne pakkasessa kuivuu tuulessa ja samalla saatiin vähän tilaa, niin mahtuu paremmin sitten tätä ruoanlaittoa aloittelemaan. Eli aamupuurolla aloitetaan päivä. Tänään meillä tarkoituksena on sitten palata tuonne Kuornajoen kämpän läheisyyteen ja siinä viettää yö. Tämä päivä on raskas päivä, mutta eiköhän me siitä selviydytä. Mutta keitellään ja pakkaillaan ja puretaan teltta ja lähdetään liikenteeseen.
Vaikka alkuun vanhanaikaiset varusteemme aiheuttivat vähän päänvaivaa, etenkin reen pakkaaminen, niin hyvin nopeasti aloimme pääsemään jyvälle, miten kaikki pitäisi tehdä. Purkaminen ja pakkaaminen alkoivat sujumaan rutiiniin. Nopeasti pääsimme aloittamaan paluumatkaa ja ensimmäinen etappimme olisi Meekon järvi. Matka jatkui nopeasti pitkin Vuomakasjoen vartta, mutta alamäet aiheuttivat välillä ongelmia. Pari kilometriä ennen Meekon autiotupaa alamäessä oli jyrkkä mutka ja kiveä väistäessämme reki kaatui ja veti Antin mukanaan. Minä ryntäsin nostamaan rekeä pystyyn, sillä keittimessä ja lampuissa oleva öljy valusi nopeasti ulos, sotkien laatikot ja kuorman. Kun reki oli pystyssä, hiihdimme Meekolle, missä sidoimme kuorman kiinni kunnolla. Meekon laaksosta meillä olisi edessä noin 4 kilometriä pitkä nousu, josta ensimmäiset 2 olisivat hyvin jyrkkää nousua. Metri kerrallaan kiskoimme raskasta rekeä ylöspäin, tasasimme hengitystä ja taas jatkoimme. Hitaasti, mutta varmasti nousimme laaksosta ja ylämäki alkoi helpottamaan.
Päästyämme Meekonlaakson suojista pois alkoi pohjoisesta tuulemaan kunnolla. Tasaisena aukeava maisema oli suoraan navajäätiköiltä. Eteneminen tuulessa oli hidasta, sillä tuuli kuljetti mukanaan irtolunta, jossa reen vetäminen oli raskasta. Tuuli oli kylmä, joten ainoat tauot mitä pidimme, pyöristymme reen taakse tuulen suojaan hengähtämään hetkeksi ja täytimme kenttäpulloja lumella. Lumi sulaisi pullossa, jota pidimme takkiamme sisällä, näin saamme vettä joutavaksi pitkin päivää. Saavuimme Kuonjarjoen kämpälle hyvissä ajoin ja leiriydymme. Tämä olisi meidän viimeinen iltamme Käsivarren erämaassa. Juttelimme ja kertasimme reissua, mitä olisimme oppineet varusteista, itsestämme ja retkeilystä ylipäänsä. Viikko on tämmöiselle reissulle aivan liian lyhyt aika, mutta ennen reissua sairastumisen takia emme tällä kertaa voineet tämän pidempää reissua tehdä. Revontulien loimutessa aloimme nukkumaan. Kello on 9:30. Lähettiin noin tunti sitten tuosta Kuornajoen autiotuvalta etenemään kohti Saarijärven kämppää. Ja matka on sujunut tänä aamuna kyllä oikein mukavasti. Nyt ollaan tässä Viittakurun päällä ja nyt lähdetään laskemaan tuonne alas kohti Saarijärveä. Ja tänä päivänä matka on sujunut kyllä oikein hyvin ja keli suosii. Eilinen tuuli on taittunut ja on päästy kyllä aika luppasessa kelissä liikenteeseen. Niin nyt lähdetään laskemaan tosiaan tätä Viittakurua alas ja tässä oli useampi kilometri pelkkää laskua nyt, niin ollaan aikamoisella vauhdilla tänään tuolla tuvalla ja siitä jatketaan sitten tälle päivään vielä takaisin tuohon Tsahkalijärvelle ja siinä leiriydyttää vielä yöksi. Tai ei siinä, sukset jalkaan ja lähdetään eteenpäin. Eikö ne heittää?
täytyy jyrää. Tänne taas laskee sivuun. Kääntyy sinne, jos sinä olet jarruttaa ja minä en jarrutta. Verkko vissiin kautta. Saavuimme takaisin Tjahkalijärvelle noin kello 2 aikoina. Vettäisimme siinä vielä viimeisen yön ennen kuin lähtemisimme pitkälle kotimatkalle. Mieli oli kyllä haikea, sillä vuoden olimme yhdessä tätä projektia valmistelleet ja viikossa se kaikki oli ohi. Onneksi muistot tästä reissusta eläisivät vielä pitkään ja ei tämä varmasti jää meidän viimeiseksi reissuksi historiallisilla varusteilla. Ei kun seuraavaan kertaan.